Terve. Terve. Kuka on kehäsihteeri tuolla? Sori. Meni kertoo varmaan urasta vähän eteenpäin siihen, että ne mahtuisi molemmat samaan kuvaan. Vielä vaan vähän sinne tuomarin. John Hudson. Hei.
Ja kehästä 2 Nartus arvostelee Lisa Hudson. Miten se meni? Otat sen hihnan tuohon. Ja otat sen mukaan sen, että pääset sen. Jossain. Mutta Lauralla nakkeen. Makkaraa. Täällä on varmaan kyllä tulee kuuma päivä. Tavaramerkki. Niin, niitä on ihana kesää. Se on ihan super. Thank you.
Ja eho tälle koiralle. Niin, just näin, koska voi just käydä tällä. Ai, sori. Tää on niin... Ei, joo, okei, no me otellaan.
Koirat 40, 41, 42, 43 ja... Thank you.
haluan pistää sen sinne, että se on ihan muuttua. Kun mä vihreän sen vielä korkkaan, niin se on yleensä tuolla aiemmin. Tasapaino. Mä en ole haluaisin niitä pienityksiä. Tässä on niitä kultana paremmin. Tuo on kyllä se ihan reippaasti. Joo, vähän se katsoi, mutta onneksi ei reilöisyyttä. On se
Ei mikään pieni. Ei tarvitse.
Hana on kiva. Minä esitän, sinä otat kuvia. Nää on ihan suoraan sieltä. Sielläkin on. Katso se.
dogs. I think the other side would be nicer. Thank you.
Koira alkaa vaan. Thank you.
We've enjoyed you. We have. Okei, kato, kun mä oon täällä Fion kanssa Lassanien Erkka. Joo, kato, mä tulin.
86!
sen pois. Ei mut koira oli liikaa tonne niinku. Joo, se oli ihan hyvä kuva tuli tosta. Sorry.
Voi joo. Maria. Thank you.
Mä oon varmaan siis kirjoittanut vahingossa. Se pitää olla jo. No eipä varmaan. Haluaisit sä istua? En mä mene tänne. Thank you.
kun oli monta. Elä puhu pasaalle. Varolta. Ei ole.
Saanko mennä? Takajalkaa voi sitten pikkasen vielä vetää. Ei hyvä, mutta vielä vähän takajalka ehkä. Ja sit häntä ja sit kuvat. Häntä. Noin. Hyvä. Osaa vähän etukenos on nyt. Etu. Vähän päätä vähän. Noin. Hyvä. Pää ylös.
takajalka ehkä vähän pidemmälle, niin se tuuli painaa sen. Nyt kirjoittaa problemo. Joo, hyvä. Jos vedät ihan niinku pikkusen eteen. Noin. Keskitys.